Toimitusjohtaja Leena Syrjälä, Nanson valtit, pitää työllisyys ja saada myyntiä. No kyllähän me niin kuin ollaan kovin paljon rakennettu tämän kotimaisen tuotannon varaan. Meillä on 3 omaa tehdasta ja uskotaan, että täällä tehdään sitä parasta laatua ja pystytään nopeasti toimittamaan tuotteita asiakkaillemme. Nokialla työntekijät pysyvät, irtisanominen ei, YT-neuvottelut eivät koske työntekijöitä täällä tuotannossa? Irtisanomiset ei koske tuotannon työntekijöitä missään meidän tehtailla. Että meillä on nyt tällä hetkellä niin kapasiteetti täynnä aina tuonne pitkälti lähemmäksi kesää tai kesään asti. Ja ollaan siitä kovasti iloisia. Ja sitten seurataan sitten tämän tilauskannan kehittymistä ja toivotaan, että töitä riittää koko vuodeksi. Mutta irtisanomisia ei tule. Täältä Nokialta lähtee vaatteita Venäjälle, Saksaan, Ruotsiin. Ne on tärkeitä myyntikohteita. Kyllä, mutta suurin osa vaatteista menee vielä toistaiseksi kotimaahan. Että 80%? Kyllä, joo. Meillähän on omia myymälöitä ja sitten meidän asiakkaille niin lähtee tuotteita täältä. Toimitusjohtaja Syrjälä, lupaatteko te, että työ pysyy, työn tekeminen Nokialla? Kyllä se pysyy toistaiseksi. Että näköpiirissä ei ole mitään suunnitelmia. Päinvastoin mä uskon vakaasti siihen, että me pystytään pitämään meidän tuotanto kotimaassa.